Mä tuun höpöttelemään niitä näitä tässä videon tiimellyksessä, että jos sua yhtään ahdistaa mun naamataulu tai mun jutut, niin swippaa heti seuraavaan videoon. Sieltä löytyy varmasti tosi kivoja tubettajien videoita tai jotain avaraluontopätkiä. Sen lisäksi tässä videossa ja tämän kalan eteen käytettiin elektroniikkaa. Eli jos sua ahdistaa elektroniikan hyödyntäminen kalastuksessa, niin ei kannata pahoittaa mieltä eikä kannata katsoa tätä videoa. Tässä käytettiin vahvasti Lovransen Active Targetin Scout Modea, joka on todella huikea laite, varsinkin kun kalastetaan vähän matalemmassa, eikä pelkästään matalemmassa. Sitä saa säädettyä kulmaa, että jos kalastaa syvemmällä, niin näkee hyvin sinne syvemmälle. Meillä se oli säädettynä suoraan vaakatasoon, koska kalastettiin semmoista alle 4 metrin vettä koko ajan. Tällä pystyy todella hyvin tuolla Scout-modella seuraamaan sitä kalaa, missä se menee, mihin se menee. Ihan todella hyvä laite, ja ihmettelenkin, miten ennen vanhaa tuli saatua niitä hyviä kaloja ilman tätä elektroniikan käyttöä. Toki silloin varmaan intensiivisemmin uisteltiin tiettyjä alueita eri suunnista ja näin, niin silloin joskus niitä vaan osui. Mutta tämä kala olisi varmasti hukkunut meiltä ilman tota Scout-modea. Jos sua ei tosiaan kiinnosta yhtään elektroniikan käyttö kalastuksessa, se ahdistaa sua, niin älä katso tätä videoa. Ei kannata. Sieltä löytyy varmasti jotain Muumilaakson tarinoita tai avaraluontoa tai jotain YouTubesta, niin hyppää suoraan sinne, niin ei tule kellekään paha mieli. Morjesta vaan kaikki kanavan seuraajat. Jos sua yhtään kiinnostaa kalastus, niin laita ihmeessä tää mun kanava tilaukseen. Tai jos sulla on jotain kysyttävää tai ideoita, niin laita mulle viestiä tonne kommenttikenttään tai sit ihan vaan yksityisesti. Mun nimi on Perttu Haanpää. Tervetuloa mukaan. Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call... On aakeeta laakeeta. Ne on lehmiä tuolla. Ne on. Etelässä ei paljon lehmiä jo. Karavaanari, karavaanari, on kaikkien kaveri. Tuuliviiri, rauhaton, mitä sanoo kesäloman heimopäällikkö Laitala? Erotan! Ai ai ai. Noniin, tän takia tullaan tänne Savoon. Kaikki on paljon isompaa kuin meillä etelässä, ja tossa näkee toi lihasmassa, kun mammutikki kulkee auton lavetin päällä, niin ei käytetä yhtään energiaa siihen liikkumiseen. Edellinen päivä ennen tätä reissua niin oli ihan kammokeli. Ukkosti ja satoi ihan järjettömästi. Ja mä oon tämmönen aikuisien ADHD, enkä osaa olla hetkeäkään paikallaan, niin mä yritin Jussiin siinä houkutella, että lähdetään käymään kaupassa ja lähdetään käymään kattoo veneenlaskupaikkoja. Ja Jussi vaan koko ajan, että rauhoitunut hetkeksi, että huilitaan. Ja huilitaan nyt tässä näin jonkun aikaa ja lähdetään sitten myöhemmin, kun keli vähän tasaantuu ja sade loppuu. No en mä sit osannut olla paikallaan, niin mä aloin keittää kumeja. Tossa on semmonen pieni tipsi kaikille kalastajille, niin mä keittelen välillä esimerkiksi River Roachia ja Savaken koupisädiä. Ne toimii hyvin ilman keittämistäkin, mutta ne saa keittämällä huomattavasti pehmeämmäksi ne kumit,
ja ne lähtee todella pienellä kelauksella uimaan. Eli mä tykkään uittaa todella, todella hitaalla kelauksella niitä sädejä, niin sen takia mä ajattelin, että mä nyt keittelen noin siinä aikani kuluksi. Ei olisi tarvinnut, mutta kyllä se huomastaa, että kun ne keittää, niin ei tarvi paljonkaan vauhtia, että se lähtee lepattaa se pyrstö. Ja näin ollen sen kanssa pystyy kalastaa pidemmän aikaa ja paljon tarkemmin, kun ei tarvitse kelaa kovaa. Semmoinen pieni tipsi vaan kaikille. Me lähdettiin sitten kuitenkin illalla vähän tsekkailemaan uusia kohteita ja käytiinkin vähän kalassa ja meni vähän myöhäiseen sitten kalareissun jälkeen ja saunottiin siinä. Ja sitten mä houkuttelin, että eiköhän me herätä jo Jussinkaan joskus 4 aikaa viimeistään, kun tonne asti ollaan ajeltu. Ja no ei se oikein Jussia kiinnostanut. Se aikainen herätys, no vissiin tinkas sitten siihen 5. 5 aikaa varmaan startattiin siitä. Tai 5 aikaa herättiin, keiteltiin puurot ja mä keitin kahvit ja sitten lähdettiin siitä kohti kalapaikkaa ja Jussi oli pikkusen äkämökö siinä. Se oli vähän, no en mä muista, olikohan siinä 3 tunnin yöunilla vai 4 tunnin yöunilla, niin kumpikaan meistä ei ole kauhean aamuvirkku, niin vähän siinä ahdisti Jussia. Mitäs Jussi? Sulla on hieno lippis ja paita. Kiitos. Ollaanko me samiksia? Ei. Aha. Onko sä kiukkunen, kun sä oot nukkunut 3 tuntia? Ei. Miksi sä oot noin äkämökö? Ei siitä on juttu seuraa nyt aamusta. Mitä sä laitella teet? Yritätkö sä rikkoa jotain kettiinkin siellä? Ei sinne saa mennä. Äkkiä rikkoa sieltä. Onks sulla akku rälläkkä? Joo, nyt on. Se on just hyvä. Ei oo. Siinä oltiin luotailtu jo ihan hyvä tovi ja saatukin joku muutama ihan ok kala ja alkoi vähän luomi luppaamaan laitalan pojalla, niin pakkohan siitä oli pikku videopätkä ottaa ja ei siinä. Se otti pikku torkut siinä ja tehtiin välillä vähän leipää ja syötiin siinä veneessä ja sit lopulta niin toi Jurassic Park piirtyi näyttöön ja siitähän se sitten alkoi sen jahtaaminen. Ei mitään, lähdetään katsomaan mitä siinä tapahtui ja kuinka kauan sitä jahdattiin. Tästä on leikelty pätkiä pois välistä, ei kukaan jaksa katsoa mitään 5 tuntia jonkun kalan jahtaamista ja sekoilua ja syömistä ja Jussin nukkumista ja näin. Ei mitään, lähdetään tsekkaamaan. Mä pidän suuni kiinni ja poistun nyt hetkeksi tähän, niin pääsette katsoa, kun ongitaan iso kalaa. Nyt on! Sä nukkuu! Tää on iso kala. Tossa nyt! Hyvin tulee, tosi hyvin. Uskallanko laittaa keulikseen? Paina keulikseen. Tosi hyvin tulee.
just lähti johonkin, sillä ei jotain muuta jahta. Toivottavasti ottaa se sun. Ei. Näetkö sä, mitä meni? Niin, se lähti jonkun perään. Joo. Oota, mä taisin saada scoutilla siihen. Tiimiin vai? Voi perhana. Mä ajan taas hiljaksi, niin kyllä se, joo, jos se jää tähän, niin toi viistosen kyllä näkee. Siinä on joku. Okay. Tuolla! Onks tää sama? Hyi hemmetti, tää näyttää isolta. Nyt on! Onne enkast! Nyt torvet soi sit muuta. Nyt mä... Kiva, kun mä manaa. Nyt se on tuolla. Tosa! Pysäyty toho. Kiertää vähän niinku oikealle, tai vene kääntyy. Siitä heitä! Sano mihin mä heittelen. Tiputa siitä! Nyt tulee aika hyvin. Juu! Kelaa nyt siitä. Uutta äkkiä. Tossa parhaimmilla. Vähän niinku, kun vene kääntyy, niin... Tos on lähellä jo. Tiputa siitä! Ota uusi äkkiä, mä otan vähän taimmas. Tää on aivan karmea. Siinä? Joo. Onks täällä kala? Ota uusi oikealle päin aika paljon. Tos. Joo, nyt on hyvä. Nyt on tosi hyvä. Kela siit. Joo. Tosi hyvin tulee. Juuta vähän ja heti valmiin. Ei. Mä laitan keuliksi. Joo. Me ollaan liian lähellä joko. Perhana, nyt on saatava se ottaa. Nyt tippuu siitä. Sit on niin alla siinä, että törkeä vastari. Joo. Nyt lähtee. Ei. Heitä vaan. Heitä vaan vielä. Se on hassun näköinen nyt tässä, mut kun mun mielestä se on niinku tosi pitkulainen tossa kaudessakin. Miks se mukaan oikeesti on? On vähän liian niinku tommonen... Toi on neljä, mutta... Niinpä, mut ei se mitään silti. Niinpä, ei todellakaan. Nyt siitä tulee hyvin. Joo. Nyt tulee! Veliks pelästytikkä liikaa? Mihin meni? Aivan hirveä eläin! Se käänty. Se aivan törkeä. Mihin se meni? Siin. Onks tos? Joo. Anna mennä se. Täh? Anna mennä vaan. Joo. Tää ainakin näytti hei oikeesti aivan hirveä. Tossa paras. Huhhuh, just hyvä. Nyt lähti. Tuli perään. Se on siinä, juu. Se oli jälleen. Siinä alla. Voi perhana. Kato, onhan se pitkäkin kuin mikä ton mukaan. Tsekka nyt. Joo. Lirki siin vaan. Se on pää siin. Se on vähän lirkkimisen tää Dexteri. Ei tässä nyt oikein vertsuka. Tiputetaan siellä lahnaa. Se tykkää kuolleesta lahnasta. Onks se vielä siinä? On. Kato, vittu, se on niinku ton mukaan melkein 2 metriä.
Laitan lahnan siihen kanssa. Otetaanko vähän pattia? Vai? Joo, mä en tiedä. Vai voiko? Sillä voi mennä vatinuriin. Mutta... Pidä siinä vaan. Kato kuin pitkä se on ihan oikeasti. Siis se on ihan järjetön. Tää tekstil... Tästä hyötyy vertsua vaihtaa. Vai? Voitko koittaa, on se paljon hyvää, niin kalastaako tällä? Pidä siinä koko ajan. Mä koitan äkkiä vaihtaa. Joo. Nyt se tekee jotain. Nyt se lähti. Ei, nyt se lähti, joo. Mihin päin meni? Näetkö sä mitään? En näe nyt varmaan näe veden alle niitä. Fiksu kysymys. Mut se oli oikeesti tosi iso kala. On pitkä kala. Mä koitan kattoo sen riistan. Lähellä siinä sun niinku... No, musta tuntuu, että kuha kävi tökkäseen tuota... Ai jaa! Tiputukset. Niin se toi voi olla. Toi on niin liian. No ei siinä mitään. Ei, näitä. Toi kala karkaski meiltä hetkellisesti, et ei löydetty enää, mutta sit aika läheltä samaa aluetta, niin sit lopulta se scoutti paljasti sen. Ja Jussi oli vähän sitä mieltä aluksi, että et olisiko se iso kuha, kun se oli välivedessä. Ja mä jahtasin sitä aika kovaa siinä. Mä näin scoutmodessa taas, että se on pidempi, että se ei voi olla kuha. Noin pitkää kuhaa Suomessa ei vaan oo. Jussi oli siinä jo laittanut vähän musiikkiakin omalta kännykältään soimaan ja se nyt soi tuossa taustalla ja jotenkin se sopi hyvin ja molemmilta bändeiltä on kysynyt, että saanko käyttää tuota musiikkia tuossa taustalla, jos YouTube rupeaa kiukuttelemaan ja se oli heille enemmän kuin suotavaa. Et siinä saa soida heidän musiikki, on lupa kysytty. Nyt otti vittu joku hirveen kurvin tuolta tämmönen 80. Ei perse sentään. Mikä päin se me oltiin menossa? Ei perhana. Näetkö sä mihin me mentiin? Et sä kartoista sen. Häh? Kartoista sen. Mitä se toi? Vitsi, jos oikeesti löysi vielä tämmösen taistelun. On! Pudotti maahan onneksi. Siinä ois. Siinä? Joo. Paljon? 12, vähän yli 15 metriä. Tulee vasemmalta, ota uusi. Tää on tosi hyvä, sulla on toi keulitten naru. No anna olla, heitä vaan. Nyt on tosi hyvä, näetkö sen? 15. Se on tosi pitkä kala. Sitten... Nyt on hyvä. Tosi hyvä, anna tippuu vaan. Anna tippuu vaan paina. Nyt on valmiina. Ei, anna vähän sinne päin. Se stoppa. Mistä täällä tuulee? Tuolta. No mun nyt se pysähtyi kyllä, niin... Onko se valmiina? Joo. En halua nyt, kun se... Mä saan pidettyä tämän. Joo, hyvä. Haluatko heittää siinä? Joo. Tää on nyt se kuutio. Siinä.
Tosi hyvä heitto. Tosi hyvin tulee takaa. Joo, näytti sun. Joo. Nyt näetkö kelaa? Joo. Joo. Nyt se on siellä, sit heti valmiina. Lähti perään. Tulee perässä. Kala. Hyvä, pidä kovaa. Ihan paska tarttuu. Onko hyvä kala? En tiedä. Oh. Tule mikään. Ota äkkiä, tule. Mä perään sen heti. Oi vittu mikä kala vedät tänne, vedä, kova vedä, yes! Yeah! Hei! Siinä! Lähellä 13. Hetkinen, lähelle 13. Näittekö te minkä kokoinen se kala oli? Siinä on haanpään silmäpuntari pikkusen hukassa ja varmaan toi Jussin ilmekin kertoo tossa videolla kohta, että siellä saattaa olla jotain muutakin kuin lähelle 13 kilon kala. Ehkä tässä hämää se, että lähtökohtaisesti ajateltiin, että me voidaan saada joku kympin hauki. Jos kaikki kuut ja tähdet on kohdallaan, niin sieltä voi tulla, vaikka voidaan saada tällä reissulla joku 12 kilon kala. Mutta ei mennyt missään vaiheessa kuviteltu, että joku tollanen mörkö voidaan löytää. Sama, niin siinä tosi musta vesi. Ei siinä oikein nähnyt sitä kalaa. Ja mä kuvittelin tässä vaiheessa, että meillä on joku 115-kilonen hauki siellä haavissa. Siis 115-senttinen, taisin sanoa 115 kiloa. Mä kuvittelin tosiaan, että joku 115-senttinen, maks 120-senttinen hauki meillä on haavissa. Niin siinä meni vähän haanpään silmäpuntari tai silmämitta munilleen. Ja kun ei tommosia ole vaan avovesiltä nähnyt, niin ei voi ymmärtää. Ihan paska tarttuu. Vittu! Mähän sanoin, että se on iso. Ai vittu! Se oli siinä. Se on siinä. Huhhuh. Tule mikään! Se on videolla. Vittu, se meni hyvä hauki. Ai. Ihana! Kato sitä läskiä! Mut mä veikkaan taas, että ei... No tää nyt hämää. On se pitkä kala. Mä ajattelin, että ei oo välttämättä kauhean pitkä. Miten? Joo, tossa niinku sanoin, niin... Välillä on käynyt silleen, että on saanut todella paksun jässikkäpötkön ja sit se jotenkin hämää, että se ei olekaan niin iso kuin sitä ajattelee. Ja tässä kyllä toi hämäytyi niin kuin täysin päinvastaisesti, että siinä olikin järjettömän iso kala. Me punnittiin se ensin, mulla oli Pokagrippi-vaaka, Pokagrippi-aito, missä on digitaalinen mittari ja punnittiin ton Patriotin XXX-haavin kanssa se, ja mä tiesin, että toi Pokagrippi-vaaka stoppaa 14,5 kiloa. Mä nostin sitä, ja ennen kuin se haavi oli noussut vedestä, niin sinne tuli 4 viivaa, ja sit harmittaa, että mä pysäytin ton videon tossa vaiheessa, koska en mä tajunnut, että meillä on tommonen megajättiläinen siellä haavissa. Siinähän se huuto vasta alkoikin, kun mä huusin Jussille, että piip, tää stoppaa 14,5 kilon, tää on ihan järjetön eläin. Tää ei noussut vedestä edes silloin. Onneksi oli Patriotin testivoittaja haavi, mihin voi luottaa 100%. Sen lisäksi Jussi halusi vielä punnaa, olikohan salteri vai mikä vaaka, niin molemmat näytti ihan samaa. Oli helppo tuomita. Olisi voinut olla vähän enemmänkin se keikku, se paino siellä 17,8-18 kiloa. Otettiin haavista, märkä haavi, 1,3 kiloa pojies, niin 16,5 kiloa. Jussille ennätyskala, aivan törkeä hieno kala. Ja törkeä hieno reissu. Tähän reissuun kiteytyi paljon semmosia ihmeellisiä juttuja, että miksi näin kävi. Miksi meillä oli tosi iso järvi, heittää helposti kauheat aallot, osu todella hyvä keli sinne. Välillä tuuli vähän ja... Oli monta sellaista ihmeellistä juttua, mitä ei ymmärrä ja näin. No eipä siinä sitten tämän jälkeen kauheasti ei aivot vaan oikein toiminut eikä pysynyt mukana tuossa kalastuksessa yllättää. Vähän aikaa mä koitin siinä luotailla ja no tässä on, näette lopussa vähän videoa, heitetään siinä vielä yksi hauki ja katsokaa Jussin reaktio ja meininkiä tuossa kalan jälkeen. Tolta näyttää mies, joka on just saanut 16,5 kilosen haue, 127 senttiä.
Katsotaan se nauha. Kyllä mä uskon. On tää hieno. On tää. Hei, mä saan tosta vielä kalaa. Se oli hyvä se äänen paino siinä. Vedän. Ei ollut semmonen. Vedä tänne. Jos on rauhallinen. Palaanko vielä tästä yksi kala? Tää on pieni kiinni. Tää on joku ihan pieni. Todennäköisesti. Miks mä heitän näin pieniä? Niinpä. Oi. Miks sä saat heittää kaikille isoa? Mä laitan aina 16 kiloa. Oi. Nyt mä saan tän. Kato. Tää on mega jättiläiset vauvat. Ai niin, et vie mun rieverautsi. Ei tällä mennä, eka on yli 15 kiloa, mitä mä sain heittää, ja se jäi heti. Niin, sä oot saanut kaikki. Yli 15 kiloa. Otta. Joo, oli aikakin. Tää saa tiedottaa, mä irrotin sen sun kala. En varmaan, että mulla irrotetaan. Kato nyt. Hei. Anna piiri. No siis. Siitä lähtee suoraan. Ei! Meillä kumi lähe irtoa. Otanko vaan vaava? Joo. Ja uita tänne. Haro lähtee! Nyt tulee. Hei! Minä olen näin paljon virkaa. Syrjä. Tätä väsitettiin kauemmin. Totta. Se on, sä oot vahvempi. Ja nyt tästä, koukut sormeen. Ja. Joo. Älä sä kuole. Muutiks sä sen? Huutitko sä sitä sanotaan? Vai oliko se Lasse? Ei mitään. Mahtavaa, että jaksoit olla mukana koko videon loppuun asti. Joku varmaan ainakin katteli tämän. Kiitos siitä erittäin paljon. Tästä reissusta on tulossa toinenkin pätkä. Valitettavasti ei saatu tätä Scout-modea ruutukaappauksella näkymää. Tuossa oli se sateinen edellinen ilta, niin mun muistikortti oli ulkona veneessä. Ja sehän kastui. Se kastui, me ei saatu siitä. Oltaisiin haluttu saada tosta vähän matskua. Olisi pystynyt näyttämään, miltä ton kokoinen hauki näyttää siinä Scout-modessa. Olisi voinut ottaa kuvaa, miltä se näyttää viistossakin ja näin, mutta sekin täysin sitten jäi. Me jäätiin seuraamaan, vapautettiin toi kala. Jäätin seuraamaan, se daivas heti siitä pohjaan, se oli pitkään siinä, ajateltiin, että mitenhän sen käy. Oltiin, hengaltiin siinä, oli motorkaiden kanssa, oltiin taivasankkurissa ja sitten katsottiin, kun se siirtyi siitä joku parikymmentä metriä ja jäi sinne köllöttelemään ja jätettiin se oman onnensa nojaan. Tuohon karttaan merkkasin tietysti sydämen tämän kalan kohdalle, oli aika huikea kala, ihan sairas. Nyt se vasta alkaa niinku tajuumaan, että minkä kalan se Jussi sieltä kotiutti. Isot onnittelut tätäkin kautta Jussille. Sen enkkakala kirjataan nyt uusiin lukemiin. 127 senttiä, 16,5 kiloa. Ihan mahtava. Jurassic Pike. Taru Järviemme alkuhauesta.